maanantaina vatsa sattuu, ei tunnu hyvältä. En muista syöneeni, mut muistan juoneeni, joo siinä on järkeä. Meen pajamajaan, se on yhtä täynnä paskaa kuin mun eksän pää. Hyi helvetti, mut pakko mennä. Siinä istuessa muistan tärkeimmän neuvon, minkä kukaan koskaan antoi. Aamulla apteekkiin ilman ilmiä, vuorokaupalla. Aamulla apteekkiin, ettei tarvi käydä festareilla paskalla. Kaljakaupasta saa melkein kaikkea, mitä festareilla tarvitsee. Ei ehkä huumeita, mutta niitä saa kaljakaupan vierestä. Sekaisin saa pään kun yrittää, mutta saattaa joutua auroraan.